Paikka on Loppi Läyliäinen, GTK:n Kairasydän arkisto. Ja Kairasydän arkisto on siis varasto, missä on tämmöisiä kairasydämiä. Ne kairasydämet on tämmöistä kivitankoa, mikä on saatu, kun on kairattu kallioperäistä näytteitä. Helposti mennään tuonne yli kilometrin syvyyteen. Ja voidaan sanoa, että suunnilleen kaikkialla, missä Suomessa on kairattu, niin näytteet on tallessa, olkoon ne GTK:n tai sitten yksityisten toimijoiden kairaamia. Täällä näitä kairasydämiä nyt sitten on lavatolkulla hallissa. Meillä on kaverina tässä Tauno Rautio. Kerropa, kuinka paljon näitä kallioperäistä kairattuja näytepötköjä täällä kaiken kaikkiaan on? Meillä on 3 600 000 metriä täällä kallionäytettä. Ja miltä ajalta on vanhimmat? Vanhimmat on 20-luvulta. Niitä on tosi vähän, mutta 30-luvulta on jo vähän enemmän ja 40-luvulta aina vaan lisääntyy. Ja kaikki tämmöiset tärkeimmät näytteet, voi sanoa, että melkein kaikista kairauksista on näytteet tallessa, ja niitä voidaan sitten uusilla menetelmillä analysoida. Esimerkiksi tässä on tämmöiseen hyperspektriin menossa tämä lavallinen. Kato. Täältä löytyy harjoittelija Samppa Koivu, ja tämmöisiä pilleripurkin näköisiä jotain jauhetta, eli kairasydän sahajauhoa täällä on. Mitä teet näin? Tarkistan purkista, että näytettömyys vastaa sitä, mitä Exceli kertoo. Ja jos kaikkia tietoja ei ole Exceliin laitettu, niin luon ne sinne. Eli kairasydän reijän tiedot, syvyys, miltä näyte on otettu ja laboratoriotunnukset sitten myös. Tämä kairasydän arkisto kaikki ne halleineen on oleellinen osa GTK:n tämmöistä kansallista tietovarantoa. Tämän arvo voidaan puhua tuommoista miljardin arvoisesta tietovarannosta, mitä on. Ja kukaan ei tiedä sen arvoa tulevaisuudessa, koska emme tiedä, mihin kaikkeen tulevat sukupolvet pystyy tätä tietoa hyödyntämään. Esimerkiksi parikymmentä vuotta sitten ei vielä tajuttu, mikä arvo on koboltilla ja liittiumilla akkuteollisuudessa, sähköisen liikenteen tukemisessa. Mutta täällä tieto säilyy ja se on tulevien polvien hyödynnettävissä.